Tässä kuva. Ja vittuko tääkin on helvetin haas. Achtung! Tää saatana ei mihinkään vittu. Vittu on Fordi. Saanko heittää hölmön kysymyksen? Jos juuri nyt olet tutkinut käsikirjasta kuinka konepeltiä avata, niin tarkoittaako se sitä, että et ole vuotena avannut konepeltiä? Tästä autosta? Niin. En kertaakaan. Oi taivas. Oho! Nyt pamahti. Se varmaan lähti nyt auki. Noin! Kuuluuko tää lähtee irti? Kyllä se nähtävästi kuuluu. Siinä lähti myös sit joku letkukin, huomasit? Ei. Ei täältä mikään letku mihinkään. No okei. Okay. Sitten en näe. Mikä näistä on nyt se oikein poltti? Se on varmaan se iso kantasin niistä. Mitä mihinkään näe? Oho. McLarenin varikkopilttu olisi vahtanut jo moottorinkin, aattele. Nyt rujahti taas. Siinä on tietysti se vaara, nyt kun sä jää joku peuhat muutilit, niin tähän palaa koko auto. On katso kun Nyt on nää poltin tässä. On katso kun semmonen... Vittu voi näe mitään. Ei tänne mitään rautaa näy. Sitten se lähtee siitä varmaan ihan eikö siinä ole peuhat siinä päässä, siinä kannassa? Jokin pois sen. No sitten se pitäisi lähteä. Käännä sitä poltilta. Kääntyykö se jompaa kumpaa suuntaan yhtään? Pitäisi varmaan kääntyä suht helposti. Ei. Ootko ihan varma? Me otais polttimme kannas kiinni nyt, että ei käynyt mihinkään. Tai niinku tuntuu, että tää alapuolella tuossa jotenkin kiinni. Vipiäs tänne kokeillaan sieltä. Menkää pois. Vielä kerkee. Meillä on asennustehtävä menossa. Niin ja tässä luki ohjekirjassakin. Kato kummin päässä tonsi. Se on sillä, että keskimmäinen on ylöspäin. Keskimmäinen on ylöspäin. Otako ohjekirja? Ei. Tää on ohjekirjaa tarvita. Tää? Tää ohjekirjaa tarvita. Tässä on tää rauta tässä sivussa. Ai siinä sivussa? Ja on. Tällä puolella. Tässä. Näin.